Kiitoksia paljon ja hyvää torstai-iltaa kaikille. Tämä on varmaan tälle bändille ja tämän bändin soittajille myös ensimmäinen keikka hyvin pitkään aikaa, ainakin live-yleisölle, joten aivan mahtava homma päästä soittamaan musiikkia. Ja mä ajattelin sanoa muutaman sanasen, että minkä takia me soitetaan Tabula Rasa musiikkia, mistä tämä koko homma lähti. No, kaikki alkoi meikäläisen osalta joskus lukiovuosina aikana, kun dikkailin kauheasti Suomi-progesta ja löysin Tabula Rasan ja soittelin niitä biisejä myös silloin 90-luvun Järvenpäässä. Sitten muutin Tampereelle ja aikaa kului ja meni ja sitten päädyin töihin tuonne Tampereen kaupungin museopalveluihin. Ja siellähän olikin sitten töissä myös Suomisen Tapio, joka soitti bassoa Tabula Rasassa aikanaan. Ja sitten samoihin aikoihin tuli toi Kangasalatalo tuohon noin. Ja sitten me keksittiin, että hitse, että nyt olisi erittäin täydellinen tilanne kuulla vähän bändistä lisää sieltä niin kuin sisäpiiristä, että mikä siinä oli homman nimi, ja myös soittaa livekeikka konserttisalissa. Ja se oli meidän bändin eka keikka. Ja sitten ollaan keikkailtu tiiviiseen tahtiin noin kerran vuodessa. Mutta mahtava homma päästä soittamaan Tabula Rasa musiikkia. Ja monet meistä ovat sitä kuunnelleet myös nuoruudessaan varmasti. Jotkut ehkä 70-luvun, toiset 90-luvun Järvenpäässä. Jatketaan. Lintu pien koukuttaa kaivaten ikkunaa, se kai viestinsä mulle antaa. Sinä kaukana luet sun bibliaa, illoin jalkasi tallaavat rantaa. Yksin ei meitä saa erottaa, sinä ollut et mun heimolainen. Sinä hetkisen kaunistit mun puutarhaa, minut enkeli jätti vain ainen.
sen kadotin, joka luoksesi vie. Kauan ennen kuin lähti mun luota, sanoit uskosta löytyy vain oikea tie. Mulle luulos on hyllyvää suota, yksin ei meri voi meitä näin erottaa. Epäilen, olen ihminen vainen. Sinä hetkisen vaadit ja kuuntelit muun. Minun enkeli jätti vain ainen. Kiitoksia. Seuraava kappale on nimeltään Tuho. Sillä oli keihäs kädessään. Olihan se matkalla kohti ihmisyyttään. Pääni mä tänään käännän, mitä mä nään. Lappusilmät saalistavat ase käsissään. Sapiensin matkaa vielä pitkä ihmisyyteen.
pakko veljeä, kun lyötävä näen. Vai puolustaako vallottajaa vastaan? Pääni mä tänään käännän, mitä mä näen. Vallottajat saalistavat ase käsissään. Mun sapiensin matka vielä pitkä ihmisyyti.
Kiitoksia. Siinä oli Nyt maalaan elämää. Seuraavaksi tulee Lasihelmipeli. Kiitoksia. Pari biisiä olisi vielä jäljellä ja aloittaa semmoisella kappaleella kuin Prinssi.
kovan liikkeen miehen. Kynttilä palamaan suostuu vain puoli tiehen. Et jäänyt allikkoon, vain hypit yli ojan. Mut sinussa kuolevan näin pienen pojan. Oli työkenkäs pehmeämmät kuin nuo saappaat, joilla pienet langat sä tallaat ja vankis kaappaat. Sulautui kenkäs suhuun, vaihtui rekisteri ja valtimosta ystäviesi virtas veri. Selkäsi taakse mielikuvituksesi musta. Kerran päätit näyttää ne tuhot loppuun saakka. Heitä harteiltas tuon miehen taakka. Kiitos. Tälleen proke-hengessä niin jätettiin pisin biisi viimeiseksi. Ja eiköhän me tässä semmoinen 10 minuuttia saada vierähtämään. Yritetään. Joo, voidaan yrittää venyttää. Katsotaan kuinka pitkät soolot lähtee. Otetaan Vuorella istuja. Toivottavasti on tuttu biisi joillekin ainakin varmasti. Enää kulkea jaksa mä en, vaan katselen, onko mä muukalainen. Luona ihmisten kuulin äänen. Tulsin kuin muurit nuo huutanut tois, läänen jo kuollessa luotamme pois. Ilman sen jään
lähde jo kuollessa luotamme pois. Mä kiirettä lain, vaan isä.
Kiitos paljon. Esitellään bändi lyhyesti tässä kohtaa. Flyykelissä ja Uruissa ja kaikissa muussa Santeri Laureen pitkän keikkatauon jälkeen. Se päätti lopettaa soittamisen, mutta ei se lopettanutkaan onneksi. Hyvä. Hyvä. Yes. Laulussa Mikko Leppänen. Sitten mä esittelen itseni tässä kohtaa. Mä oon Joonas Keskinen täällä bassossa. Ja esittelin itseni tässä sen takia, että nämä kolme herraa soittavat myös tuossa seuraavassa bändissä. Eli rummuissa Rolf Pilve. Huilussa ja rytmisoittimissa ja uskomattomassa lattiasoolossa. Markus Pajakkala. Ja kitarassa Antero Mentu. Hei, kiitoksia paljon. Kohta luvassa jotain hitosen muuta, mutta vähän samanlaista. Mutta aika paljon enemmän muuta. Kiitos paljon.